No niin, hyvää päivää. Tässä olisi tämmöisiä laskelmia nyt tehtynä. Elikkä tässä olisi tämmönen Volkswagen ID4 täyssähköauto. Ja elikkä tämä oli 15 000 kilometriä ajettu ja vuoden vanha oli tuossa maaliskuussa 2022. Ja se maksoi silloin 53 900 euroa. Ja nyt sitten kun 3 vuotta ja 9 kuukautta sen jälkeen, eli joulukuussa 25, niin sitä autoa ehdotettiin vaihossa vähän niin kuin vastaavaa autoon kuin mikä se oli, että olikohan se 18 000 ajettu sitten ja suunnilleen sama ikäinen oli vuoden ikäinen ID4, niin nyt siitä luvattiin sitten vaihossa siitä tästä IDstä niin 21 800 euroa. Elikkä siinä on arvoalenemaa sitten muodostunut tuommoinen summa kuin 32 100 euroa. Onko se sitten paljon? Siinä on niinku kulunut 3 vuotta ja 9 kuukautta, eli 45 kuukautta siitä siis tulee. Ja sitten jos nyt lähdetään jakamaan arvoalenemaa niinku kuukausille, niin se olisi sitten niinku 32 100 jaettuna 45, niin siitä tulee 713 euroa 33 senttiä kuukautta kohti sitä arvoalenemaa. Onhan se toki ihan reilu summa näin kun ajatellaan. Elikkä sitten tässä on niinkö, vai mitä olette mieltä, onko tuo paljon? Sitten jos ajatellaan, että dieselauto oli siinä mikä oli niinkö ennen tätä IDtä, niin siinä meni polttoaineeseen 400 euroa kuussa. Se kertaa 45, niin se on 18 000 euroa. On niinku säästynyt polttoaineessa. Toki se sähkökin maksaa ja näin, mutta tuon 18 000 niinkö kuvitella tuohon väliin sitten, että ei olisi tavallaan laskenut kuin 14 100 euroa sitten, vai laskinkohan mä nyt oikein, mutta joo 14 100 on tuo erotus sitten tuossa. Eihän sitä toki ihan nuin voi laskea varmaankaan, mutta tämmöisiä äkkinäisiä laskelmia, näitä voidaan toki jatkossa tehdä sitten vähän lisää suunnitella näitä ja pohtia näitä eri vaihtoehtoja. Ja tää on ihan mielenkiintoista näitä miettiä, että olikohan tämä ratkaisu hyvä, kannattaako tämmöistä ratkaisua tehdä uudestaan vai mikä on sitten seuraava ratkaisu, kun tämä henkilö vaihtaa autoa. Se jää sitten nähtäväksi. Joo, vaikea tosta on. Toki varmaan nyt se ei maksaisi ihan noin paljoa se vastaava auto, että en tiedä
voi olla, että 10 000 tuosta voi ottaa pois sitten. Että toki semmoiseen vaihtaminen voisi olla yksi vaihtoehto sitten. Mutta seurataan ja en tiedä milloin sitten tulee tämä ajankohtaiseksi, mutta tämmöiset laskelmat oli nyt ja varmaan muillakin on niin vastaavia kokemuksia, niin voi kommentoida tähän, että minkälaisia summia on itse laskenut noita arvoalenemia. No niin, kiitos jos katsoit tämän videon ja laitahan peukkua ja tilausta, jos tykkää tämmöisestä, että tehdään lisää näitä videoita ja mukavaa viikonloppua kaikille. Se on moro.